mutta se oli ihan hauskaa, että siinä annetaan tämmöinen suora kuitenkin ja me jouduttiin elämään sen Hollywoodin aikataulun mukaan, joka oli täysin kaoottinen. Se oli meni ihan hyvin. Pitääkö paikkansa, että se on ensimmäinen tavallaan suora TV-lähetys? Sähän on juontanut Suomen huippumallin haussa-ohjelmaa ja juontanut vaikka missä kaaloissa ja tilaisuuksissa, mutta taitaa olla ensimmäinen TV-suora lähetys. Se on ensimmäinen TV-suora lähetys. Ihan hirveetä. En mä tiedä, mitä semmoisessa tilanteessa tehdään muuta kuin kuunnellaan ohjaajaa ja yritetään saada sanottua sanoja oikeassa järjestyksessä. Mikä jännittäisi eniten? No, tiedätkö arvaa, mikä mä jännittää eniten? Loistavasti. No, tää on nyt ihan pakko, kun tässä on tullut vauvutettu kaiken maailman medioista tästä jännitä. Mutta sama myös Mika Seellä, eli Misa Ihata. Ja halutessani mä oon ihan tosi nopea. Anne Kukkonen kanssa täällä studiossa ja jatketaan Jesse Kaikunen jälkeen. Radio Suomi Pop. Caroline ja Radio Suomi Pop kokoontavat poppia keskellä päivää teema nyt myös Carolinin uudella MS Finlandialla. Koko kevään mahtavia akustisia keikkoja. Tutustu Tartaut netistä. Suomislaulu.fi. Hagler Suomislaulumissa mukana. Kotisinappi, Smith ja Giro. Hagler Suomislaulu. Koko perheen pujottelukisa. Odotettu konserttisalikiertue huhti-toukokuussa. Katso kiertuepaikkakunnat ja päivät osoitteesta annapuu.fi. Sen helpompaa minä oon. Kun me suudellaan, pelottavan maailman, muistavan voiman, sanon miksi. Miksi se toivoo, miksi se sitä hengiltä saa. Kappia kaipaa mun janoinen suu, ja voi leipää kakkuu pöydän viereen kuin huomaamatta hakeutuu. Ristiverran elämän nästyy, onneksi lapselle kelvaa Onko nimi on Jenna Elliota Aleksandra Ilukset ihanat ja simmot voimaan. Laulua kerran rassilla. Kertaa semmoisia makeita pikkuleivoksia ja on tyttökymmejä, jotka tekee Karjalan piirakoita ja sitten on tietysti niitä klassiset leipojat ja eri vanhemmat ikäpolvet. Eli siinä on mun mielestä jokaisen ja siinä mielessä on hirveän hyvän tuulen ohjelma. Mä itse tämmönen vaahteran näin enemmänkin fani. Et mä luin tän jutun tästä koko ideasta tästä, miten mä leivontaa virkkaan, niin mä oon kotitalousihminen, musta ei tuu, mutta Se on vähän semmoinen huono. se on vähän semmoinen huono fiilis, mutta sitten taas toisaalta mä aina itse koen, että suomalaiset sen helposti ikään kritisoi muutensa. Se oli mukavaa vahva, eikä se halunnut päästä.